Moro, moro, moro! Se olisi taas video-unboxerin aika. Ai, ai. Siitähän on viikko kulunut taas, kun on viimeksi vähän tässä unboxattu. Itse asiassa nyt on kyllä perjantai-ilta ja on sen verta sateista ja kaikkea muutakin tyhmää, niin mä ajattelin, että mitähän muuta sitä tässä voisi tehdä kuin unboxata, koska niin kuin edellinen laatikko, mitä mulla tuossa on, oli, niin se on nyt kaapattu, joten niin kuin multa puuttuu kaappausmateriaali, joten tarvitaan lisää vittu materiaalia vittu unboxettavaksi. Ja sitähän me saadaan näistä tutuksi tulleista juustolaatikoista. Mutta hei, kuulkaas. Tänään mulla on niinku nyt pitkästä aikaa taas mail calli. Tai no siis olihan mulla viimeskin, mutta niinku nyt on vähän isompi mail calli. Että mennäänpäs käsittelemään ensin ne. Oi, oi, oi. Ensimmäisenä Warner Home Videon kasvot kuvaruudulla. Oi, oi, oi. Tää on huippufilmi. 70-luvun filmi. Ja kuten kuvasta näkyy, niin todella hyvä näyttelijäkaarti. Siinä on toi Faye Dunaway, William Holden, Peter Finch ja Robert Duvall. Eli tämähän on tämmöinen elokuva, missä tämmöinen TV:n uutisankkuri sitten se vähän niin kuin sekoo, se saa hermoromahduksen ja uhkaa tappaa itseensä suorassa lähetyksessä ihan sen takia vaan, kun sen katsojaluvut on tippunut. Mutta koska se tekee tämän itsemurhauhkauksen, niin jopas jotakin sitten hän on seuraavalla kerralla kyllä niin kuin vitusti katsojia sitten niin kuin TV:n ääressä. Ja siitähän tämä leffa sitten alkaa. Eli tämä on hyvin tämmöinen poliittisesti latautunut 70-lukulainen, olisikohan tämä vähän komediafilmi, mutta niin kuin edelleen, siis ennen kaikkea niin kuin tämmöinen yhteiskuntakritiikki kyllä. Oikein erinomainen filmi ja hienot näyttelijät. Tosiaankin esimerkki elokuvasta, elokuvalajista, mitä ei enää niin kuin oikein osata tehdä, että niin kuin varsinkin näin ison profiilin filmi, että niin kuin käsittelisi näin vakavia yhteiskunnallisia asioita niin kuin aikuisen makuun. Ei enää kauheasti osata tehdä. Sen sijaan tehdään kyllä näitä Marveleita ja näitä muita paskoja, mutta niin kuin ei enää tämmöisiä oikeita aikuisten elokuvia. Joo, Warner Home Video julkaisu ja hieno kansitaide. Multa löytyy toi Future-filmin DVD, mutta siinä ei ole tämä alkuperäinen kansitaide kyllä siinä. Tämä tämmöinen maalattu kansi. Ja ei tämä nyt, ei nyt varmaan kauhean yleinen kasetti, no pitkään tämä Huutonetissä oli niinku roikku siinä 4 eurolla, otin sen sitten pois, korjasin talteen, koska niinku hyvä filmi on kyseessä. Kasvot kuvaruudu. Tsekataas vielä, minkäs maalainen kasetti täällä, onks täällä taas, ei vittu, Germany, Made in Germany, ei vittu, nää on varmaan näitä Agfan paskarunkkukasetteja, toivottavasti ei oo, täällä lukee viestikin. Hyvä kuva, kunto tarkastettu kuvakelauksella Panasonicin nauhurilla 5.6.2018. No niin hei, sehän saattaakin sitten toimia. Kaikki germanykasetit eivät olekaan täyttä kurapaskaa. Oho. Sitten meillä on tämmönen USS Cobra, Junomedian julkaisu. Ja kiinnitin tähän huomioon, koska tämä on ydinsotaan liittyvä elokuva. Tässä on joku tämmöinen lentotukialus ja sitten siinä on ydinsodan uhka läsnä. Mutta myöskin tätä kantaa ei löytynyt Fix-galleriastakaan ollenkaan, joten korjasin tämän talteen. Joo, saas nähdä minkälainen filmi tässä on kyseessä. Ja väärikopio kanne tässä nyt valitettavasti on, mutta niin kuin, kuten sanottu, niin ei Fix-galleriassakaan ei ollut kantta, niin kai jonkin sortin harvinaisuutta voidaan sitten puhua. Ja hei, kun oltiin, ui perkele, niin kun oltiin aiheessa ydinsota, niin vittu, tässähän on loistava ydinsota-elokuva. Eli Viimeinen testamentti, The Testament. Oliko tämä vuodelta 1983? Kyllä on. Ja ohjaajana on Lynn Littman. Mä en tiedä, onko Lynn Littman tehnyt mitään muita elokuvia, ja onko tämä sen eka filmi, mutta niin kuin kyllä, oikein vaikuttava draama-elokuva, ja siis niin kun, se kertoo tämmöistä siitä niin kun ehkä ydinsotaskenaariosta karmeimmasta, eli tämmöisestä niin sanotusta first strike-tilanteesta, eli kun toinen osapuoli ydinsodassa on laskenut, että nyt kannattaa tehdä ennaltaehkäisevä, eli preemptive strike vastapuolelle, siis ilman mitään syytä, ilman mitään kriisiä tai mitään konfliktia sinne, vedetään niin kuin, tiedätkö, täydellä teholla aseet ja toivotaan, että niin kuin, omalle puolelle ei tule niin kauheasti takaisin.
Joo, eli tässä on just semmoista kyse, ja tämä on niinku pikkukaupunkiin sijoittuu, ja sitten niinku yhtäkkiä niinku tulee välähdys, ja sitten niinku mitään ei tota niinku enää kuulu radioista eikä telkkarista ja mitään, ja sittenhän siinä sitten pohditaan, että mitä sitten. Joo, oikein hieno elokuva. Mun piti ensin pistää tämä supersäkkiin, koska kyllähän tämä aika harvinainen on, koska mä en ole kauheasti, siis ei tätä ole liikkunut, en mä aikaisemmin nähnyt tätä kasettia missään, ja tässä ei ole elokuvatarkastamon noita tarroja, joten niinku, no, ei tämä nyt voi kauhean yleinen olla, mutta niin kuin varmaankin monetkaan ei tiedä tätä leffaa, että niin kuin siksi ei ole kauheasti niin kuin monenkaan niin kuin tutkalla ole tämä Esseltä videon nauha. Joo, mutta niin kuin, tämä taitaa myös olla Kevin Costnerin vissiin ensimmäinen elokuva, missä se on ikinä näytellyt. Se ei toki ole pääosassa, mutta niin kuin, hyvän pienen roolin se vetää siinä, kyllä. 83 vuodelta, viimeinen testamentti. Suosittelen, kyllä, oi oi. Malauta. Nyt on mennyt jo 6 minuuttia, mä en ole päässyt edes mail calloja puolen väliin. Huhhuh. No hei, Lee Marvin, likainen tusina. Sota-elokuva, joka ei välttämättä kyllä niin kuin esittelyä kaipaa. Ja siis kyseessähän on valkokantinen Esseltä video julkaisu, että tota noin niin hieno julkaisu, kyllä. Erinomaista. Ja tää lähti oikeastaan aika halpaa hintaa, mistä mä oon ihan tyytyväinen. Tääkin oli pitkään roikkunut huutonetissä, että liekkö sitten kaikilla halukkailla, niin kun, että tää on jo niille, tai sitten niin kun muuten vaan tää on tosi yleinen. Mutta niin kun, hei, yhtä lailla hieno kasetti. I like it. Sitten hei, mulla ei ole, nää ei olekaan tullut postissa, vaan tota, kaverini Sami oli kirpputorilla ja sitten toi mulle taas läjän filmejä. Mä ajattelin, no okei, vittu, sopii, kyllä mä ne otan vastaan. No sitten meillä on tässä Tommy Lee Jones, häkellyttävä Howard Hughes. Kun mä kuulin tämän nimen, mä en jo niinku ilahtua, että jaa, tää on tää Thorn Emin vanha kasetti, mutta ei olekaan. Tää on joku DVD Productionsin julkaisema, että nää on näitä 90-luvun kasetteja. Tässä DVD Productions, sehän julkaisi ihan hyviä filmejä kyllä, niinku kaikki Rambot ja sitten tota Angel Heart, Noiduttu sydät ja Raaka keikka. Ja ne oli leikkaamattomia, kyllä, että niin kun, tää oli tätä VHS ihan viimeisiä vuosia sitten, niitä jo, vähän pienellä profiililla julkaisi tämmöisiä vanhempia leffoja sitten myyntikasettina. Ja tätä en ole ikinä kuullutkaan tästä leffasta, enkä ole ikinä nähnyt missään myynnissä, mutta ilmeisesti Sami löysi sen 1 eurolla tosta kirppikseltä, niin pistetään se läjään taas. Sitten meillä on Woody Allenin draamaa New York Stories. No niin, mikäs tää tämmönen New York Stories on varmaan just tätä Woody Allen hommaa. Eli draama, elokuva, draama, komedia, mitä nää nyt on. Ja siis niin kuin Egmont-filmin julkaisu, harmaa, pinkkikantinen, joten ei nyt varmasti voida puhua niin kuin ikinä mistään kauheasta niin kuin kauheasta harvinaisuudesta tässä, mutta ei se mitään. Kiitos Samille tuostakin. Sitten meillä on ulkolaista settiä. Ai, ai, ai. Leikattua Suspiriaa. 4Front-videolta. UK-kasetti. Nämä oli näitä legendaarisia kassuja. Nämä tota, siihen aikaan tota, noin niin, silloin kun junnuna pyörittiin, niin aina näitä kassuja oli aina. Tässä oli paljon kovia julkaistuja, esimerkiksi Evil Dead 2, Night of the Living Dead, ja Dawn of the Dead, ja Day of the Dead. Ja näissä oli aina tämä tämmöinen kullankeltainen ympärys, sitä aina tiesi laatua. Mutta niin kuin harmikseen kyllä niin kuin nämä oli useimmiten oli kyllä leikattu. Ja siis en nyt me kyllä pistään päätäni pantiksi, mutta on melko varma, että kyllä tämä Suspiriakin oli tähän aikaan 90-luvun alkupuolella, niin oli kyllä englannissa leikattu. Joo. Ja en mä tiedä, mistä toi kansikuva on tohon vedetty, mutta niinku ei se ole kyllä niinku Suspiriaa nähnytkään. Joo. Sitten vielä pari on tässä. Mitä? Katkennut yhteys. Onko tää joku UFO-juttu? Samin tuntien voisi kyllä arvata, että niinku se tykkäisi ostaa UFO-juttuja, mutta tää näyttää kyllä joltain ihan paskahousufilmiltä kyllä. Joku tämmönen. Joo, en tiedä siitä mitään. Joku draama-elokuva. Ei nyt jäädä takerrota siihen. Sen sijaan minä on Peter Weller tässä. Rainbow Drive, eli Robocop on Rainbow Drivella, kyllä. Tää on joku tämmönen rikosjännäri. Olisiko tää joku mafiahomma? Mafiahomma sitten, tota, no, jossa 5 julmasti telotettua vainajaa. Kun Mike työtään nenänsä syvälle, joutuu korruptiota lemoalta yksityiskohtiin. Joo. Okei, jännäriä, missä on Robocop. Okei. No niin, siinä hei oli nämä postista saapuneet. Mennään sitten itse asiaan. Oi, meillä on heti ihmissuuden armoilla VTC-video. Ai saakeli, nyt näyttää kyllä kovalta. Tämä on niin
toi on aika tommonen hellyyttävän näköinen. Ihan niin kuin tämä olisi joku lastenfilmi, mutta ei tämä taida kyllä ihan lastenfilmi olla. Mikä tässä oli ikäraja? 16 vuotta ja kesto 1 tunti 20 minuuttia. No niin, tämä voima elää ja odottaa pimeydessä. Murr. No niin, tämä on varmasti kova. Ja tämä on tosi tuttu kasetti niin kuin kirppikseltä. Mä en tiedä, onko mä ikinä katsonut tätä. Ihme kyllä, jos en oo, koska niin kuin, kyllä tämän kannen perusteella mun olisi pitänyt olla kyllä kiinnostunut siitä, mutta niin kuin, ei ainakaan nyt sitä ollut sitten. Sitten meillä on Kathleen Turner, William Shatner, yes, William Shatner, kyllä, oi, onks toi, en tiedä, onks, ei tää oo Kathleen Turner, mitähän mä luulen, mutta niinku, oi, William Shatner, Star Trekista suoraan. Ai, menestyvä liikemies Christopher Jordan. William Shatner kokee perheen ja työpaikan paineet ahdistavina. Lohtua hänet siivoaa maksullisten naisten sylistä. Kaikki sujuukin hyvin siihen asti, kunnes parittaja astuu kuvaan ja alkaa kiristykseen. Ihan varmasti joku TV-elokuva, mutta ei se mitään, siinä on William Shatner. Niin, huippua. Vittu huippua, jees. Sitten, hei, tämähän näyttää rajulta. Mikä... Stunt 7, saatana, Video Expressi harmaakantinen julkaisu. Joo, näähän on ihan kivoja julkaisuja, I like it. Ja tää on sitten ilmeisesti joku tämmönen action-filmi, Christopher Connelly, Christopher Lloyd, oho. No siinäpä on merkillinen parivaljakko, kaksi Christopheria, Christopher Connelly ja Christopher Lloyd. Oi, Great Scott, vittu, minkälainen elokuva tää sitten on? Tää on varmaan 70 jotain tehty kyllä tää. Kansi ei nyt kauheasti taas vuosilukua kerro, mutta niinku ihan varmasti 70-luvun tuotos. Niinku kuulostaa kyllä erinomaiselle viihteelle. Christopher Connelly ja Christopher Lloyd. Mutta sitten tässä on niinku erinomaista huumoria kyllä. Niinku Kaasukuningas, eli kunnon pierufilmi. Joo, ai saatana. Kaikki, jotka ei ole nähnyt Kaasukuningasta, niin nyt äkkiä hommaamaan Kaasukuningas ja sitten naureskeli. Oh shit, it's a fart contest. Joo, mutta ei tämä nyt elokuva valitettavasti ei pelkästään kerro niin kuin tästä pierukisasta. Semmonenkin siinä elokuvassa on, mutta niin kuin ei pelkästään kerro siitä, vaan tämä on yleensä tämmöinen oikeastaan Animal House, eli Delta-jengi kopio. Paitsi että mun mielestä niin kuin paljon härskimpi, ja siis ihan oikeasti mun mielestä tämä on parempi kuin Delta-jengi, niin kuin siis, hei, tästä voidaan väitellä, mutta niin kuin mun mielestä tämä iskee mulle, tämä on paljon niin kuin törkeämpää huumoria, ja ennen kaikkea siis se on lyhyempi, Delta-jengi on mun mielestä vähän niin kuin liian pitkäkin, mutta niin kuin tämä on hyvä filmi, ja kyllä tässä on tissejä törkyhuumoria, kannattaa katsoa, jes. Sitten... Verisiteet. Hei, tässä on tää jätkä tosta keskiyön pikajunasta. Brad Davis, Tony Lobianco, Vincent Spano. Onkohan siellä veli, minkä nimi on Per? Per Spano. Oma vitsi, paras vitsi. Brad Davis kovimmassa elokuvassaan sitten keskiyön pikajuna. No mähän sanoin vitun kansi. Mä mainitsin jo keskiyön pikajuna. Joo, mutta tästä elokuvasta mä en tiedä mitään. Tarina korkean asteen mafiapelistä ja heistä, joiden piti se pelata. No jummi, se on aika moista se. Joo, ja sitten tää on taas näitä CM You Like Em -kasetteja. Eli VCM... Miksi sieltä tänne sanoisi, tämmöinen raidallinen VCM-julkaisu. Ja hei, meillä on lisää raidallista VCM-julkaisua. Huumekommando. Noni, viidakko kostaa. Voi vitsi, nyt on kyllä jännittävä. Stirling Sillipant, käsikirjoittanut ja ohjaajana joku Joel Shitberg. Joo, Feel the Heat, eräs vuoden suositumpia elokuva saa ensi iltansa Skandinaviassa suoraan videolla. No se on aina laadun merkki kyllä, että jos ensi ilta tulee suoraan videolla. Ilmeisesti tohon aikaan se oli niinku semmoinen kehu, että viitetään niin kova leffa, tää tulee suoraan videolla. Tätä ei tuoda ollenkaan elokuvateatteriin. Joo. Mutta ilmeisesti joku tämmönen Kolumbia huumesota-elokuva tässä on sitten kyseessä. Meikäläinen katsoo just Netflixistä tätä parin vuoden takaista Narcos TV-sarjaa. Sehän on oikein hyvä. Mä epäilen, että Narcos on parempi kuin toi elokuva. Sitten meillä on hei lisää VCM-raidallista Tanssi tuntemattoman kanssa. Joo, se ei ollut pelkkää rakkautta, vaan kylmäveristä intohimoa.
Joo, Ian Holm. No sehän on hyvä näyttelijä, kyllä. Mike Newell-elokuva. Eli nyt puhutaan tämmöistä vähän tasokkaammasta draama-elokuvasta sitten ilmeisesti. Joo, ja brittiläinen filmi, jos sen väärin otakso, on tässä kyseessä. Brittiläinen thrilleri, jos tarkkoja ollaan. Joo. En osaa siitä sen enempää sanoa. Sitten... Oi, nyt on hieno. Scan-videon televisiokannella varustettu elokuva. Kadonneet miljoonat. Ja siis televisiokannella mä tarkoitan sitä, että tämä kansi on tällä televisioruudun pyörinen. Eli samassa sarjassa on julkaistu muun muassa komissario Belli. Mutta tähän kohtaan ne oli oikeasti saanut niin kun, tiedätkö, oikein kuvan sitä julisteesta, eikä ne ole ottanut vain niin kun, telkkarista kuvaa siitä. Kuten esimerkiksi varmaan ton komissario Bellien tapauksessa Scan-videon tyypit oli tehnyt. Mutta joo, hei, tämä vaikuttaa kyllä tosi siistille filmille. 2 miljoonaa on ryöstetty ja sijoitettu Cadillacin tavarasäiliöön. 2 tyttöä ottavat auton. No niin, siinähän on hyvä tämmöinen Grindhouse-elokuvan lähtökohta. Ilmeisesti puhutaan amerikkalaisesta elokuvasta ja ilmeisesti puhutaan 80-luvusta. Tai 70-luvusta luulisin ehkä mieluummin tänne. Mutta joo, ei varmasti nää, mikään näistä niinku, näillä TV-kansi Scan-videot ei ole mikään kyllä kauhean yleisiä, joten tämäkin on varmasti niin kuin on harvinaisemmasta päästä kyllä tämä. Loistavaa. Mutta mikään ei voita kyllä komisario Bellien kasetti harvinaisuutta, joka löytyy kyllä hyllystä. Sitten hei, meillä on Nikke Sound Cityä. Noni, Hussy Yöperho. Joo, tää on ehkä vähän yleisempää Nikke Sound Cityä kyllä tää, että tää on ilmeisesti joku tämmönen, joku draama-elokuva tämäkin, mutta niinku oon useasti nähnyt esimerkiksi Huuto netissä. Tää on just niille tyypille, joka on pakko saada kaikki NCSC-videot, kuten minun on ne saatava, joo. Mutta joo, nää on ihan kivoja, hyvä sarja kyllä tää NCSC, ja jostain sitä Harley-video on aina liimannut omat tarransa sitten näihin Nikke-tarrojen päälle sitten, joo. Helen Mirren, no sehän on hyvä näyttelijä kyllä. Joo. Oho, nyt meidän kasa alkaa kasvaa jo niin korkeaksi, että pian se lahoo ennen kuin mä kerkiän mäjäyttää, tiedätkö, Supersäkistä kalleimman elokuvan, mitä mä oon ikinä ostanut, niin mä jäyttää sillä nää nurin saatan. Mä keräänkin oikein iso vitun kasan siihen. Vittu sä lähet. No niin. Ja jatketaan. Sirkuselämää. Hei, tässä on toi äijä, toi Lloyd Bridges. Britt Ekland, brittinäyttelijä, hyvä nainen. Tää on joku tämmönen Flint-videon julkaisu jostain huimapäisestä sirkusperheestä tasapainoilla ja korkeuksissa. Aikamoinen elokuva. Tää on semmonen kategoria, mikä mulle on täysin tuntematon, eli se luokka. Sirkus. No, sirkus on. Se ei nyt välttämättä ole semmonen elokuvan laji, mikä minua meikäläistä kyllä niinku puhuttelee niinku sellaan ihan hirveesti, mutta niinku... Mä tykkään tästä kannesta, tällainen mukavan yksinkertainen tää. Ja Lloyd Bridges on kyllä aina hauska mies kyllä. Vähän niin kuin poikansa Jeff. Ja Beau, vai miten se kirjoitetaan. Kersantti Steiner, Rautaristin ritari. Hei vittu, wait a minute, eks mulla ollut tää jo joskus? Onks mä esitellyt tätä joskus? Oon mä mun mielestä. Richard Burton, Ross Steiger, Robert Mitchum, Kurt Jurgens. Vittu, tää on ihan tuttu. Kyllä mä oon tää joskus tässä niinku Unboxerissa, ja vielä varmaan tällä seasonilla on esitellyt. No okei, mutta niinku sotaelokuva, se sanottakoon siitä vaan, sotaelokuva, pistetään pino. Sitten hei, Jodie Foster, Martin Sheen, Alexis Smith, pieni tyttö, joka asuu kujan päässä, Little Girl Who Lives Down the Lane. No niin, meillähän on Wolf Tracks, ei kun Harley-julkaisu siitä. Ja nämä on tätä kivaa tämmöistä raidallista julkaisua, eli suomeksi sanottuna melko kämäistä kanssisarjaa, mutta niin kuin jotain hienoa siinä kyllä on. Tiettyä tuommoista askeettisuutta, mikä on niin kuin hyvin ominaista tämän aikakauden videojulkaisuille. Joo, mutta niin kuin elokuvaa en ole nähnyt, vaikka ei tämä, siis tämä mun mielestä oli Netflixissäkin oli jonkun aikaa, mutta niin kuin en ole vaan kattonut. Tämä saattaa olla ihan hyvä kyllä. Ja Jodie Foster on varmaan tässä ihan ekoissa rooleissa. Ja totta kai Martin Sheen on kanssa aina hyvä näyttelijä. Sen pitää ihan oikeasti pitää katsoa. Joskus sitten eläkkeelle. Sitten meillä on Varjun video, Lautta Hongkongiin. Freddy
Ferry to Hong Kong, ei Freddy, vittu jos Freddy Krueger Hong Kongissa, ui ui, siinä olisikin leffa. No niin, mutta niin kuin ilmeisesti tämä on joku tämmöistä vähän vanhempaa Orson Welles, Kurt Jurgens, tässä on taas Kurt Jurgens, justhan mä sanoin Kurt Jurgens. Jos ei joku tiedä kuka on Kurt Jurgens, niin se on ollut mun mielestä Enemy Below sukellusvene elokuvassa ja Bondissa, Spy Who Loved Me Bondissa oli pahis, hyvä pahis olikin, Kurt Jurgens. Joo, mutta tästä elokuvasta mä en tiedä mitään, mutta niin otaksuisin, että tämä on jotain 60-luvun rikoselokuvaa sitten tämä lautta Hongkongiin. Joo, en ole, ei kyllä tai nyt mulla olla hyllyssä tämmöistä, että niin kuin, voisiko sanoa, voisiko tämä olla joku italialainen? Ei, Louis Gilbert, eli siis Bond-ohjaana, Louis Gilbertin ohjaama. Eli sehän on, Louis Gilbert, hän on ohjannut pari Bondia. En nyt osaa nimetä, mitkä ne oli, mutta niin kuin, kuitenkin. Muutama vielä, jaksaa, muutama vielä, ja sitten päästään supersäkkeihin kyllä, supersäkkeihin. Ja sitten hei, meillä on Rank-video, eli tää on Barium-videon kans niin kun julkaisu, 30 askelta tuhoon, Alfred Hitchcockin huippujännäri uutena versiona, eli onks tää niin kun joku sitten remake sitten, no ilmeisesti, The 39 Steps. Joo, maailmansota on puhkeamaisillaan Euroopassa. Lontoossa lomaileva nuori insinööri joutuu tahattomasti sekaantumaan erään salaisen palvelun agentin murhaan. Hän joutuu pakenemaan halki Englannin verenhimoisia takaajia aina Lontoon Big Benin torniin asti, jossa tapahtuu hurja loppuselvitys. No kiva, että kerroit, että missä ollaan loppukähyssä tässä elokuvassa. Joo, ei sitä. Kuulkaas. Sen enempää. Oi joi, nyt on kyllä hyvä potti tossa, kunhan mä vetäsen sen. On, kaatuu komiasti. Hei, tää mulla ainakin on. Tätä me ei voida kyllä niinku käsitellä, mutta tää on hyvä filmi. 1985 kyllä. Tää on tämmöstä niinku pseudodokumentaarista maailmanlopun profetiaa. Hauskoja filmejä aina silloin tällöin kattella tämmöset kyllä. Mutta tää on kyllä tuplakappale, että niinku laittakaa viestiä, jos semmoisen haluta. Ei ole kyllä mikään yleinen, mutta tiedän, että, ei kun siis on yleinen, mutta niinku tiedän, että on paljon tyyppejä, jotka haluaa paljon kaikki noi kultakantiset VTC:t hyllyynsä kyllä. Riel, kapinallinen. Jaha, raju seikkailutarina kapinasta ja vapauden kaipuusta. Noni. Joo, tää on just tätä tämmöstä video-unboxerin kurapaskaa, mitä aina välillä plumpsahtaa ulos näistä laatikoista. Eli varmasti joku TV-elokuva on kyseessä. Korjatkaa, jos on väärässä. No siis toistoaika 2 tuntia 22 minuuttia viittaa just siihen, että tää on joku tämmönen minisarja 70-luvulta. Siis niinku semmoista paskaa, mitä ei Erkkikään kyllä pysty kattoon. Kyllä niinku se on ihan saletti. Mutta minä kaappaan ne kaikki ja katson ne joskus. Ja mä vittu teen semmoinen sarja, missä mä niinku pistän VHS:n pyöriin ja mä teen live-lähetyksen joka ikisestä VHS:stä, mitä mä katson. Te saatte mun kanssa katsoa niitä. Olisiko se hauska? Varmasti moni sanoo, että kyllä, joten mä joudun tekemään sen. Vittu! Joo! Sitten Martin Sheen. Sehän äsken oli puhetta Martin Sheenistä. Ja siinä se taas on. Jane Alexander. Hän ei ollut paha. Hän teki vain pikkurikoksen, mutta hänen tuomistaan tuli painajainen. Eli siis tämä joku vankiladraama-elokuva sitten, joo. Joo, pelottava elokuva nuorukaisesta nykyään vankilahelvistessä, josta ei tunnu olevan mitään ulospääsyä. Polttava ajankohtainen juuri nyt. Noniin. Juuri nyt, koskahan se on ollut 80-luvun puolivälissä. Olisikohan se vielä? Eiköhän se vieläkin ole ihan ajankohtainen. Mutta epäilisin jälleen kerran, että kyseessä on taas joku TV-tuotanto. Tämä VCL kanssa julkaisi vähän sen tyylistä, kyllä. Joo. Sitten hei. Ja seuraavaksi. Ei armoa! Luulit, että sanoisin vielä supersäkin, mutta niin kuin sanoinkin, että ei armoa. Patrick McGoohan ja Lee Van Cleef. Noni, nyt on hyvät näyttelijät kyllä. Joo, John Connor. Tää on John Connor. Onks tää niinku vittu? Siis tää on Terminator. John Connor. Patrick McGoohan oli väsynyt. Hän oli taitava ampuja. Hänen taitoonsa luotettiin, mutta nyt hänestä tuntui, että hän oli nähnyt liian monen miehen menettävän henkeensä kätensä kautta. Hän halusi jättää kaiken ja vetäytyä eläkkeelle kotiseudulle Irlantiin. Oli kuitenkin yksi, jota hän ei ole ottanut huomioon. McNeil, Lee Van Cleef. Eli joo, tää on tämmönen
Tappajien taistelu. Joo, tää vaikuttaakin ihan hyvälle filmille, kyllä joo. Ja Kalsor Video, ITC, TV-elokuva, TV-vitu-elokuva. No mutta kuitenkin TV-elokuva Kalsor Videolta ja ITC-tuotantoon. Mutta Leavon Cliff, niin sehän on hieno, tässä on hieno kansi kyllä, jos se nyt vähän edes auttaisi. Jes, aikamoinen spektaakkeli tässä tuli. Ja sitten meillä on vielä yksi nauha, mikä oli kyllä niin kuin aikamoinen hankinta. Ja kyseessähän nyt on supersäkki! Ai saatana, hienosti pamahti, kaikki sortu. Ja siis niin kuin hyvät naiset ja herrat, ennustus The Omen, Richard Donnerin ohjaama leffa. Onko se nyt 77 vai 76 vai 78? Ja R-videon äärimmäisen harvinainen julkaisu. Ja kyseinen kasetti saa kunnian myös olla kallein elokuva, minkä minä olen ikinä ostanut. Yksittäinen elokuva. Eli tuolla sitten harvinaisten VHS ja LD ja Betamax myyntipalstalla sitten jouduttiin tähän tämmöiseen vähän huutokauppakisaan sitten. Ja 150 meikäläinen maksoi siis tästä yhdestä, 150 euroa tästä yhdestä kotimaisesta VHS-elokuvasta. Olkoonkin se sitten harvinainen, mutta niin kuin siinä se nyt sitten on. Joo, pakko tää nyt oli saada, siis se kisa vähän meni sellaiseen, niin kuin musta vähän tuntui, että se toinen osapuoli siinä vähän heitti semmosia brute force -taktiikka huutoja siihen, niin mä ajattelin, vittu okei, kyllä mäkin sit, mä osaan kans vetää brute force, ja sit mentiin, ja tässä se nyt sitten kasetti on. Iloinen olen, mutta 150 euroa köyhempi sitten. Kaikkihan nyt varmaan tietää ennustuksen kyllä, eli tosiaan niin kuin sanottu, niin Richard Donnerin ohjaama yliluonnollinen thrilleri kauhuelokuva, missä on Damien pikkupoika, mikä on ilmeisesti saatanan poika, ja sitten se aiheuttaa kaikkea niin kuin tämmöisiä isoja ja kohtalokkaita onnettomuuksia ja mahtipontisen Jerry Goldsmithin kuoromusiikin tahtiin. Joo, ei nyt ehkä mun ehkä ihan suosikki elokuvia ole kyllä, niin kuin mun mielestä Manaaja on tämän vähän saman aiheesta, niin on parempi elokuva, mutta niin kuin, kyllähän tääkin on kyllä oikein hyvä. Ja hyllystä multa löytyy kyllä Blu-ray-julkaisu tästä, eli siinäkään mielessä tämän VHS:n ostaminen ei ole kyllä kovin perusteltua. Ja sitä paitsi tämä VHS myös on tietysti niin kuin leikattu tuttuun ajan tyyliin, että tässä on, epäilisin, että tässä on varmaan samat leikkaukset kuin elokuvateatterin versiossa, eli ilmeisesti tämä David Warnerin pään irtilentämiskohtaus varmaan puuttuu ainakin tästä, mutta siis mene ja tiedä. Älkää pitäkö mun sanoja totuutena, koska niin kun, tää on vain spekulaatio, koska en oo siis tätä kasettia vielä itse kerkinyt katsomaan. Joo, mutta niin kun, pakkohan tää oli saada, koska niin kun, tuoltahan löytyy nyt sitten niin kun, nää kaksi muuta. Nää on kyllä paljon yleisempiä. Esimerkiksi, no toi on, pistetään tää nyt riviin ennustukset. Niin Kirous on myös tota noin, niin, siis näähän on kaikki CBS Foxia, mutta tää on R-video, mikä tekee siitä lähtökohtaisesti jostain syystä, tekee tota noin, niin harvinaisemman, mutta niin kun, se leikattu, kaikkihan nämä on siis leikattu, ja tää on kans, tää Kirous on myös harvinainen, mutta tätä sen tää liikkuu joskus, ja yleensä se hinta on joku 40, ehkä 50kin voi saada. Mutta niin kuin, tää on tosi yleinen, että siis tota saattaa saada kyllä 10-15 7 tikaria sitten. Mutta tätä ei kyllä niin kuin ihan kauheasti näy kyllä niin kuin myynnistä. Jos se teillä on hyllyssä, niin tota noin, niin muistakaa pyytää vähintään 150 euroa. Okei, siis oikeastaan 200 euroa, sitten mulla on hyvä mieli. Teipä hyvät kaupat kyllä. Joo, sovitaan. 200 on sen hinta. Jees. Juu. No niin, älä nyt saatana päälle käy sieltä. Älä riko nyt, älä sä saatana halpis riko tätä hienoa ykkösosa. Yes sir. No niin, tulihan tästäkin tämmösen meidän coolit puoli tuntia.
sitten tästäkin jaksosta sitten. Mutta hei, siinä oli kallein supersäkkielokuva ikinä, ja siinä oli nämä kaikki kasetintalaatikoista tuli, minkä supersäkki filmi sitten niittasi maahan. Jes, mutta eiköhän se piisaa tältä kerralta sitten, että palataan sunnuntaina asiaan. Oikeastaan mulla on yksi spesiaali, mikä tulee tässä varmaan ennen sunnuntaina, että niin kuin muistakaa seurata kanavaa ja muistakaa tosiaan tilata kanava. Ja tilata Facebookit ja kaikki ja jne. Tämä tyypillinen mainospuhe tähän loppuun. Jos te ette tiedä, mitä mä sanon, niin kattokaa muita jaksoja. Mutta niin kuin mä oon nyt puhunut niin vitusti, niin täytyy nyt ehkä lopettaa tämä homma. Kiitoksia rakkaat katsojat, että jaksoitte katsoa tänne päin. Tänne asti. Okei, moi.